Ja katsotaan. Joo, Vegasia. No niin, Täällä olisi hyvät potit jaossa, 5 000 kyllä tulee tuolta meille, eiks vaan? Paljon on panos? Saako siihen euron panosta? A, tällä menee. Joo. Nyt se on 200 euroa on tossa, 60 senttiä. No, pelataan sille 60 senttiä. Katsotaan, miten tää lähtee tästä. Okei. Okay. Aha, saiko tähän jotenkin ääntä enemmän? No, onhan siinä nyt jo ääntä muutenkin. Olisiko sen tuon infon takana? Oli. Noniin. Eikä ole. Onko? Noniin. 3 euroa. Joo. Eikö sä just äsken todennut, että miksi käydä ottoautomaatilla, kun voi käydä veikkausautomaatilla? Tää on jäänyt houkuttaa mua sen takia, kun mä näin kun yksi nainen, vai yksi mies pelasi tätä ja sillä tuli joku ihan kauheat bonukset tässä näin. Ja just se. Ja sen jälkeen jäänyt vähän sellainen, niin kuin, että me ollaan voitolla. Joku voitti paljon. Oi, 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 oi. Oi vitsi. Nyt. 6 sentin voitti. Vieläkin se kone jauhaa siellä. Mikä? Toi ääni kun voittaa, niin sit sen olleen nousee toi. Oi. Kellolla, mitähän niillä olisi saanut? Mut joo, mä tykkään tämmöstä simppeleistä peleistä. Tää on just tämmönen mikä ime. Tämän. Joo. Sillä lailla, ettei huomaakaan. No, ootko huomannut tässä, että ne pelaa erilaisista nää ulkolaisia, nyt kun on niin paljon nettikasinoita, niin niistä tulee vähän se sama fiilis, että joo. Niin joo, jos semmonen. Ehkäpä. Tässä RAY-koneessa on enemmän semmoinen. Niin. Okei, mitähän toi quick hit meinaa? Vielä quick hitillä sais 32. Mm-hmm. Ja 9 sais, joo. Niistä on niin. Okei, tuolla on noita tommosia. Mä pidän tota 10 semmosena rajana, että sit vaihdetaan peliä. Nyt anto vähän enemmän. 3.30. Mä täällä hytkyy. Tää tulee voittomusiikki. No. Ja se kiusatella osaa. Mm-hmm. Miten tässä voi tulla 9 quick hittiä? No niin. Nyt on viimeinen sitten. Onhan tässä nyt. Niin no paikkaa. Joo, onhan siinä joo. Okei, pitäisiköhän me vaihtaa sitten peliä? Vaihdetaan peliä. No niin, sitten sinne. Se on 10. Me luotetaan meidän luottopeliin. Mulla on hauska palata siinä viereisellä peliä, mutta... No niin, hyvät äänet. No niin, nyt on kissi.
40 senttiä on, joo. Mennäänkö sillä? Ei toi kymppi nyt paljon riitä tässä pelissä. Katsotaan miten meidän käy. Nyt pupuja sinne. Tulee jo pari viljelmistä. Kato, kun ei anna mitään. Siitä meidän luottopelistä. Joo, se oli niin sattuman kauppaa. 2 senttiä, jee. Kämplää se. Ja se on sun tuplaus. No, nyt te voit tuplata. Kample on siellä kulmassa. Katsoin vaan, että eikö sitä täällä. Ei näy. Hyvä. No niin, take win. Miten sitä? Hyvä liikkuvuus. No niin. No niin, jotain tulee sieltä. Ai, kun se kiusaa taas. Jotain. Ei, pelataan. Pois vaan. Oi, piisaa tuohon kolmanteen. Tiimun päällä. Niin on. Oi. Kato, nyt tulee jotain sieltä. 49 senttiä. Joo. Vähän semmonen meininki, että loppujen lopuksi nämä pelit on aika basic tai semmosia niinku, mitä ei kovin, niin, ei kovin kummosia. Oi kun tuli kissiä paljon. Kohan kiusas. Nyt loppuu rahat sitten. No ei se, sitä, niin ei se sen enempää antanut sitten. No nyt on kania. Hyvä, vähän isompi voitto sieltä, joo. Saako tästä ääntä lisää? Ryykä menee koskaan liian lujalla. Tai niin kai mitään, kun se ei tule. Niin. Noni. Yes. Ai sä häpiät, että me kaikki kuulee, että me voitetaan. Ei se suostu. Oi. Kumpi on parempi, Liisa vai Emma? Ai siitä tuli, mutta siitä tuli 27. Joo, näköjään. Kato, oi. Mikä, Liisa vai Emma? Liisa vai Emma. Ai. Ei ole Liisa ihmeemmassa, kun sitä on ollut siellä vielä. Paitsi jos mä muistan väärin niitä ekoja kausia. Niin mä puhuin kyllä Emma-Emmasta. Ai, mä olin Emmasvaanissa. Mm. Emmahan nyt on aina Emma. Kato, nyt tuli. Eikö se mukaan tuosta KK:sta antanut sitten mitään? Kakkua pöytään. Jotain. Tää kuule loppuu tähän tämä. Yes. Ei vielä.
huipujätin kakkuotantoon sen. Oli itse asiassa hyvän näköinen. Mm-hmm. Joo, melkein euron voitto. Oi, kun taas meni kissoja paljon siellä. Oho. Siis kauheasti tuukkuna noin. Oi, että meni kauhean. Niinpä, ja taas. Kylläpä tää nyt kiusuttaa. Niin se kiusuttaa. Ei päästä meitä lähtemään. Miten täytyy? Niin, sä voit nyt... Niinpä. Kokeile. Sitten... Jos ei se... Jos ei se, niin sitten ei. Joi, meni vihreällä. Panostan jossain isemman kiekan. Ai jaa. Siihen loppuun ero. Joo. Pelataanko lisää? Ei me nyt tultu hakemaan rahaa täältä. Pelataanko lisää? Sulla on nyt vähän jotkut pelimarit päällä vai? No, joo. Sulla on kuulemma palkkapäivä. Joo. Nyt pistetään sitä panosta vähän lisää siihen. Eikö sitä vaan? Minkä verran me halutaan tähän panostaa? Ainakin 80 senttiä tai euro. Mitä siitä nyt saa? Pistetään toi Play 2 per line. Joo. Ja toinen, niin sittenhän se tulee 80 senttiä. Joo, se on ihan sopiva. Sitten se aloitti sen imeemisen. No, mitä se äsken teki? No niin, no ihan... True. Good point. Oho. Oho. Katso. Ihmettele. Siinä on kuule monta kissaa. On. Siinä on 20 kissaa. Nyt ottaa päähän. Noniin, nyt otetaan rahat ulos sieltä. Eiks niin? Nyt otetaan rahat ulos. Kaikki rahat ulos. Joo, eiku. No, 50 pelataan. Eiks niin? Noniin. Sitten me ollaan ihan voitollakin jo. Eiku ei olla. Eiku ollaan. No onpa. 40 esimerkiksi. Joo, ihan totta. Kyllä tää kissa selvästi tykkää meistä. Mm-hmm. No nyt täytyy vähentää sitä sitten. Ei! Mitä? Ei se ole 50 nytten. Ei se olekaan. Miten tätä pystyy vaihtamaan tätä ilman, että se lähtee pyörimään? Mä menisin pistää sinne 30 senttiä panostus. Se menee kato sillä logiikalla, että ensin valitaan tästä ja sitten valitaan tästä alempaa. Nyt me ei saada nättiä seteliä taskuun. No ei saakaan. No, jos sä annat sille muutaman sentin sille pelihoitajalle, niin jos se antaa sitten sä takaisin. Niin? Mutta jospa nyt painan tästä, niin palaako se sitten ton noin 2 senttiä sieltä pois? Joo, no pelataan sen 4-5 sitten. Kato, joo, se olisi peli ihan amatöörivirhe. Sä et oo pelannut Vegasissa. No nyt päätän tästä vielä. Nyt meillä on nyt sille antaa 10 senttiä, niin nyt sieltä saa ulos. No niin. Sen setelin. Kollektio painetaan. Jaha, mäkkärin kutsuu. No niin, moi moi. Moi moi. Me tehtiin löytö.
Ei tarvi antaa omaa rahaa, kun pelataan tosta 10 senttiä. Pelataanko samaa peliä? Joo. Jes, mitkä äänet. Niin tästä nyt... Tutko 5 linjaa vai 20 linjaa? Hei, return to game. Ei. Ja nyt sit kaksi yhden sentin peliä sitten. No niin. Paitsi. Ei se antanut mitään. Ei se anna, kun ei meillä ole kerran kato niitä linjoja. Kun niin. Yksi linja, niin ei se sillä ole sillä yhdellä linjalla. Näinpä. Ja nyt me otetaan se 10 senttiä ulos. Siellä nauhoitetaan. Nyt me saadaan 50.